Lasten syntymän jälkeen mietin, mihin aika riittää ja mihin haluan suunnata. Päätin kokeilla, voisinko työllistää itseni kauneus- ja hyvinvointialalla, ja siitä se yrittäjyys alkoi. Työpäiväni koostuu ihanista asiakaskohtaamista ripsien, kynsien ja sokerointien parissa. Hoitojen välissä siivoan ja teen markkinointia esimerkiksi somessa. Aurinkoonan yritystoimintaan kuuluu myös ryhmäliikuntatuntien ohjaus Pälkäneellä. Pyrin kohtaamaan ihmiset juuri sellaisena kuin he ovat. Teen työni aina asiakkaan omaa tyyliä kunnioittaen. Täällä Pälkäneellä viidakkorompu toimii. Erityisesti seniorien kesken. Asiakkaat ovat usein tuttuja ja heistä tulee läheisiä. Erityisesti mieleen on jäänyt hetki, kun surullisena saapunut asiakas lähti hyvillä mielin ja halauksen kerran. Saan kiitosta rennosta tunnelmasta ja siitä, että asiakas saa juuri sitä mitä toivoo. Reilun 4 vuoden jälkeen on ollut ilo huomata, että vakiasiakkaat pysyvät. Palvelut ovat täydentymässä kasvohoidoilla. Iloa ja hyvinvoinnin hetkiä on luvassa jatkossakin.